Ruovesi ja Noita Rock 97 täydessä käynnissä. Täällä alkaa kesäilta näyttää parhaita puoliaan. Tehosekoitun oli juuri lavalla ja keikka meni mun mielestä ihan sillain suhteellisen mukavasti. Pari kundia bändistä on tässä paikan päällä. Mikäs itellä fiilis tää tämmönen Noita Rock-tapahtuma, jossa on Ruovedellä? Ei ole mikään suurin rock-tapahtuma Suomessa, mutta näitä on itse asiassa yllättävän paljon Suomen maassa. Miltä se tuntuu olla mukana? Niitä on paljon ja yleensä melkein jokaisessa on hauska olla mukana. Sehän riippuu ihan yleisöstä ja meistä itsestämme ja järjestöistä, onko siellä mukavaa, ja tämä nyt oli ihan tämmönen keskiverto mukava paikka soittaa. Että yleensä me on nykyään tässä viime aikoina saatu semmonen, sanotaanko, juttu päälle, että on ollut hauska soittaa, vaikka olisi aika vähänkin ihmisiä katsomassa, niin aina on melkein hauskaa. Niin voisi ainakin luulla, että tämmöisessä pikkutapahtumassa on sitä aitoa meininkiä enemmän kuin ehkä jossain sitten suuressa festivaalissa, jonne sitten mennään dikkailemaan monia bändejä, ja se on yleensä joku juhannustaakka tämmöinen silloin päällä muutenkin. No, onko tämmöisessä asiassa perää, että tässä on sitä perusjuttua ehkä jopa enemmän? No en mä nyt siitä tiedä. Tavallaan meilläkin on kuitenkin, mä uskon, että isolle festarillekin ihmiset tulee monesti katsomaan juuri nimenomaan tiettyjä bändejä. Meilläkin on tavallaan aika paljon semmoisia faneja, jotka nimenomaan tulee katsomaan meitä. Ja kyllä meillä, sitä ei voi millään kiistää, etteikö meillä olisi hauskinta tähän mennessä ollut nimenomaan näillä isoilla festareilla. Isot festarit ja yleensäkin festarit on siitä hauskaa, että ihmiset osaa käyttäytyä jopa Suomessa niin kuin rockifestarilla kuuluu käyttäytyä. Eli vapaasti ja moraalittomasti. Aivan, ja sitten onhan se tietysti kiva esiintyä, kun on paljon ihmisiä paikalla ja muuta, niin kyllähän se tuo sen oma fiiliksensä. Mutta mitä mieltä sä oot siitä, että kuitenkin niin tämmöiset tapahtumat on kuitenkin tärkeitä, ettei pelkästään ole vaan 4-5 isoa festaria, minne sitten pääsee osa bändeistä ja niin edelleen, mutta kuitenkin, että joka niemen notkossakin on kuitenkin erinäisempää rock-tapahtumaa. No totta kai, eihän sitä nyt kenenkään sovi kiistäminen, mutta että miksi ne kaikki voisi olla isoja rock-tapahtumia? Mun mielestä se olisi kaikkein nosteinta. Että joka paikassa olisi järjettömästi jengiä. Sitten oikeastaan kenenkään ei tarvitsisi tehdä edes töitä eikä mitään. Olisi poliisi eikä mitään, vaan kaikki vaan kävisi festareilla. No se on aika unelma semmoisesta ideaaliyhteiskunnasta ehkä, mutta milläpä saat pikkupaikkakunnan järjestelle niin paljon rahaa käteen, että pystyvät kaikki maan ykkösbändit paikalle hoitamaan aina. Mitenkäs näkisit tämmöisen bändin kuin Tehosekottimen tulevaisuuden? Tällä hetkellä menee ihan mukavasti, mutta jos tätä albumilistaakin katsoo, mitä nytkin tässä mennään eteenpäin, niin siellä on bändiä ja musiikkia ihan laidasta laitaan, niin kuinka uskot tämän oman tyylin ja tämän jatkuvan? No enpä ole mikään profeetta, että sanotaanko, että ihan alun perinkin kun aloitettiin, niin meillä on ollut sillä tavalla koko ajan kova usko siihen, että meistä varmaan joskus ehkä tulee jotain, mutta en mä nyt tietysti rupea silleen arvailemaan tulevaisuutta, että saa nähdä nyt mitä sitten tapahtuu. Se on ihan silleen kortista ennustajien hommaa tää. Mun mielestä on ihan hyvä, että meillä menee hyvin nyt. Se riittää mulle. Aivan, se on tietysti ihan turhaa etukäteen ruveta laskelmoimaan tulevaisuutta, mutta ainoa tämän viikon uusista tulokkaasta albumilistalle on numerolla 31 nouseva bändi Primal Scream. Vanishing Point on levyn nimi ja Primal Scream on tehnyt vuosikausia jo musiikkia ja tyyli on vaan muuttunut monesti aina uuden levyn myötä ihan erilaiseksi, mitä edellinen levy on ollut. Tuleeko sulle tästä bändistä Primal Scream mitään mieleen? Eikö pojat on vähän sekaisin, kun ne ei niinku osaa päättää, mitä ne tekee? Mä dikkasin paljon enemmän siitä vanhemmasta, siitä rootsimmasta Primal Screamista. Get your rock off, se on meidän viesti kans Lyston kuuntelijoille. Se on ihan hyvä viesti ja se on muuten erinomainen biisikin, mutta Primal Scream joka tapauksessa tämän viikon ainoa uusi tulokas albumilistalle numerolle 31.